Jep. Tässä on mun mielestä niin kuin, tosi hyvä leffa. Kyllä tässä on hyvä leffa. Eli John Travolta tämmönen leffa kuin Saturday Night Fever. Eli lauantai-ilan huuma. Ja kattokaa. Alkuperäinen versio tästä leffasta. No. Eli valmistusvuosi on 77. Kestää tunti 54. Ja tää on draama. Draama. Mitä mä nyt sanoisin kaiken kaikkiaan tästä leffasta, että eli se on Travoltan parhaimmisto. Ei voi muuta sanoa, että tää on sen niinku paras pätkä, mitä se on ikinä niinku tehnyt niinku näistä leffoistaan. Niin. Eli 5/5 ehdottomasti tästä leffasta. Joo. Ja Tompalle terveisiä. Joo. Eli tämmönen leffa, että kyllä mun mielestä tämän ihmisen kannattaa katsoa. Tää on mun mielestä tosi hyvä. 5/5 ehdottomasti. Suosittelen kattoon. Joo, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Eli mitä mä sanoisin vielä tähän lopuksi, että hyvissä paikoissa on kuvattu tää elokuva ja hyvät musiikit ja musiikit on hyvät ja kaikki tämmöset ja tanssikohtaukset on hyvät ja tällaiset näin, että näihin kuviin ja tunnelmiin.